Yksi suomalaiskypäräkin tällä hetkellä siellä jäällä on. Pitkällä syötöllä tavoitetaan Saarella. Suomi vaihtaa. Saarijärvi, Keskitalo tulleet jo jäälle. Kapanen siellä edelleen pysyy. Tällä hetkellä Saarella kiekossa. Pelaa kiekon kulmaan Kapaselle. Kapanen, se voisi olla se ratkaisija nimi tänään. Kapanen leikkaa itse. Kapanen ratkaisee. Suomi on nuorten jääkiekon maailmanmestari. Jatkoerä. Sitä ehditään pelata vain 1,5 minuuttia. Kapanen on sankari numero 1. Se menee niin oikeeseen osoitteeseen, kun vaan voi mennä toi maali. Ei. Niin kuin noita tontteja, mitä sillä on ollut läpi kisoja ja tehnyt duunia kuitenkin koko ajan. Ei ole tullut onnistumisia. Paikkoja on ollut vaikka kuin paljon ja jostain vaiheessa toi aina palkitaan ja nyt se palkitaan semmoisella tavalla, mikä ei tule ikinä unohtuu. Kasperi Kapanen ratkaisee, kun reilu 1,5 minuuttia jatkoerää pelattu. Millä tavalla nämä nuoret jälleen nousevat siitä kuopasta? Venäjän puolustus pelataan täysin rikki ja se nälkä Kapasella oli ainoastaan yksi kohde tuossa ja se oli vastustajan maali ja millä tavalla se tulee. Tässä ovat Suomen kansan sankarit numero 1 tällä hetkellä. Nuoret leijonat ovat maailmanmestareita ja tässä se maali. Kiekko pelataan syvään Kapaselle. Tämä kierähtää. Nämä tutut Kapasen pyörähdykset. Tavaratalon ovet ovat auki ja kiekko on maalissa. Kasperi Kapanen, Suomen sankari ja maailmanmestari. Ja todella niinku, nää siis koko kisat, koko toi Suomen jengi, niin aika hullua meininkiä ollut niinku, ihan mieletöntä saanut olla todistamassa tätä näin siis kyllä se vaan niin on, että toi on ollut tän turnauksen paras jengi. Ei siitä pääse mihinkään, ne on tullut niin monta kertaa niin kova isosta syvästä pontusta ja kääntänyt ja vääntänyt ja väkisin hoitanut itsensä sieltä tulos ja tässä on tulos.